Koikkarin Prismalla ja... Kattokas, kuka täällä on. Moro! Morjesta taas! Moro! Toisen kerran tänään jo nähty. Niin, toisen kerran nähty jo tänään. Se on jo aika ennätyksellistä. On kyllä, menemänä historian ennätyksen kiinni. Oh, niin, no. Ei olla ikinä ennen varmaan nähty tälleen, että niinku ihan randomisti kylillä kaksi kertaa niin. Saman päivän aika. Niin. Mitä sulla on siellä? Mulla on tuolla kahvia. Ihan kahvia. Euron maksaa täällä tuolla. Euron kahvi vai? Joo. Okei. Okay. Joo. Eikä hulluman makusta. Joo, me nähtiin tota niin tossa... Tossa tota... Äijäkirpparin. Äijäkirppari eessä nähtiin tota, niin mekin me käytiin ekaa kertaa nyt kokeilemassa se äijäkirppari. Aika paljon pienempi kuin se vanha oli. Varmaan olisiko pelkeä puolet ehkä. Varmaan puoletkin pieni, niin. Varmaan enemmän. Niin. Mutta aika lailla samaa kamaa tietysti sillä lailla niin kuin muuta. Sielläkin oli pari muuta, että jaa tää on tää YouTube-jättä, se oli pari muutakin. Oliko? Mikä täälläkin pyörii tuolla noin. Joo. Ja sähän olit Jaskan kanssa. Oli YouTube-Jaskan kanssa. Mä en ole nähnyt sitä pitkään aikaa. Joo. Menikö se Jaska jo kotiin vai? Ei, kyllä se taas Jaska pitää pyöriä. Joo. Siinä oli yleensä vähän kauppareissa. Joo, kauppareissulla. Me nähtään, mutta ei se paljon. Joo. Joo, me nähtiin tosiaan äijäkirppariessa. Nyt sitten tultiin tähän, me käytiin tässä Prisman tuota niin... kirpparilla, silinterikirpparilla ja... Niin, mä en viittynyt sua sen vastata, että se ei löytynyt mitään. Se on pari kertaa on käynyt ja se on mitään lukenut. Ei ollut nyt mitään. Niin, mä vähän ei nostettu mitään. Joo. Yleensähän me autoja niin kuin, ja leluja haetaan sieltä, mutta... Jotenkin on ollut nyt hajautta. Ei oikein ollut nyt mitään. Niin, tämä vuodenvaihde on tämmöistä aina sama. Se on tuolla muuallakin kattelut. Esimerkiksi huutokauppia on kattelut. Ekmanilla mäkin on sinne myynyt kaikkea kamaa kaikkea. Niin. Mähän en ole koskaan käynyt. Mä tiedän kyllä missä se on, mutta joo. Tuossa on se melkein naapurissa. Mun naapurissa, joo. Niin, tämä on koskaan käynyt. Joo. No et sä et ostanut nyt kaljaa, että tota... En mä ostanut vielä mitään, mutta täytyy vielä tuossa noin selän takana liikkeessä käydä. Kattokas, kuka tuolta tulee. Herranjestas, koska olette viimeksi videolla nähnyt, kuulkaa. Legendaarinen YouTube-Jaska, kyllä. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Hyvä. Ei mitään, viikonloppua tässä vietellään. Ja... Se on nyt direktöörin kanssa lähtenyt liikenteeseen. Joo! Kato, täällä mun pappatuka. Vitsi, tää on mahtava tää mun pappatuka. Tää on kyllä oikein, niin kuin näyttää 70-vuotiaalta. Pidätkö munkin tähän tukkaan ensi viikolla? Pitäis. Taikka huomenna, en tiedä. Niin on. On kyllä mahtava nähdä YouTube-Jaskaa pitkästä aikaa. Joo, ei täällä. Me ollaan Prisman, tota, niin, Prisman pyöreässä pöydässä ja tota, jatketaan tunnelma. Kiitos kun katsoi. Palataan taas. Sanokaa moi. Heippa, moi. Heippa,